Kerromme tästä Raamatun kertomuksen, joka on Jeesuksen itsensä kertoma Raamattuun. Ja tämä kertoo tuhlaajapojasta. Ja olen Leena Kotilainen Tsonkajärveltä. Minä olen Sirpa Ahtonen Iisalmesta. Ja tällä isännällä oli tämmöinen hyvin suuri, mahtava karja ja peltoja ja omaisuutta ja palvelijoita. Ja sitten hänellä oli myös kaksi poikaa. Nuorempi poika sanoo tälle vanhemmalle pojalle, mutta myös ensin isälle. Isä, anna minulle omaa omaisuuteni. Minä haluaisin lähteä vähän maailmata kahtelemaan. No, isä oli tietysti myönteinen ja sanoi, että joo, tehänpä sitten selväksi. Sinä saat puolet omaisuudesta ja vanhempi veli saa toisen puolen omaisuudesta. Ja niinpä sitten tämä veli aikaa myöten ne jakovat ne maat ja mannut ja sitten ne laitettiin ne rahat tähän pussiin ja lähettiin. Ja sitten sanoi tietysti isälle ja veljille, että no heippa sitten, minä nyt lähden. No isä oli tietysti pahoillaan, mutta hän lähti. Ja sitten menti. Mutta nyt Sirpa, kerropa sinä, mitenkä täällä kävi nyt sitten, kun lähdettiin sitä maailmata kahtomaan. Tuhlaajapoika piti iloa elämässään. Hän osti kaikkia herkkuja ja piti iloa näiden toisten kavereiden kanssa täällä monta päivää, monta viikkoa, ehkä kuukausia. Ja sitten siinä loppujen lopussa kävi sillä tavalla, että tuhlaajapoika tajusi sen, että rahapussi on tyhjä. Mitä nyt tapahtuu? Mitä minä nyt teen? Hänellä ei ollut rahaa ruokaan. Hänen piti lähteä ehtimään töitä nyt, mutta mistä töitä? No niin. Ja sitten tämä lähti kaipailemaan sitä työtä ja asuntoa. Ja niinpä se täällä tapasi tämmöisen sikalan omistaja. Olisitko isäntä hyvä ja antaisit minulle kuule asuntoa ja ruokaa ja työtä ja mahdollisesti rahaa, kun minä olen ihan rahaton ja ihan ruuvaton, enkö syönyt monen aikaan. Joo, kyllä se sopii, ole hyvä, tulehan töihin. Täällä on kuule iso sika varmi. Täällä riittää työtä. Ja tämä oli ahkera, sehän oli talonpoika entuudestaan, se kyllä osasi sijat hoitoa ja niinhän se sitten kuule meni kerran niin viemään sijoille ruokoa ja siellä sitten tuo isäntä sanoi, että hei kuule, ei syyvä niitä sijan ruokia, kun täällähän on valtavan kova nälänhätä. Hyvä, että noille sijoillekaan riittää. Siitä se kyllä tämä sijahoitaja tuli pahoille, että ahaa, että minulle kun ei anneta sijan ruokoakaan. Ja Raamattu kertoo, miten se sanoo, että hän meni itseensä. Kyllä. Ja ajattelin, että minun isäni kodissa on ruokaa ja on rahaa ja on palvelijoita ja on työtä. Ja entäs jos mä lähtisin sinne kotiin? Hei. Sanoiko tämä muuten sillä tavalla myöskin siellä, että minä, hänen omatunto heräsi. Sanoiko hän näin, että minä olen tehnyt syntiä Jumalaa ja omaa isäni kohtaan? Olen, todella niin. No niin, Sirpa jatkaa nyt kotiinsa tämän miehen. Niinpä tämä tuhlaajapoika oli rohkea poika. Hän teki hyvän päätöksen. Hän päätti lähteä takaisin isän luo. Ja ajatteli sitä, että ottaako isä minut vastaan enää,
että minähän voisin olla vaikka työntekijä isäni kotona. Nyt se menee isän luokse. Isä. Mene sinne eteen. Isä. Minä tulen takaisin. Otatko minut vaikka työmieheksi omaan kotiini? Ja isä on äärettömän onnellinen, iloinen siitä, että poika tuli kotiin. Hän haluaa pistää juhlat pystyyn. Hän ottaa sydämellisesti pojan vastaan. Sitten tullaa tämä isoveli pellolta, ja hän on ärtynyt siitä, että miksi järjestetään juhlat sille veljelle, joka tuhlasi kaiken omaisuuden. Mutta isä neuvottelee tämän isoveljen kanssa. Hän sovittelee tämän tilanteen ja sanoo, että totta kai järjestetään juhlat, kun poika olisi uudelleen tullut hänen pojaksi sieltä maailmalta. Ja niinpä ne sitten loppujen lopussa sovussa päättävät järjestää kotiin tulojuhlat. Ja isällä on valmiina uusi puku ja uudet kengät tälle pojalle. Ja tämä ihana kertomus kertoo siitä, kuinka Jeesus rakastaa meitä jokkaista äärettömän paljon. Vaikka myö on kuinka ja mitä tehtynä, niin pyytämällä anteeksi, niin Jeesus sanoo, voi rakas kulta, ei haittu mitään, minä annan anteeksi kaikille. Kyllä. Näin se Jeesuksen rakkaus on rajaton. Aamen. Aamen. Olemme tulleet nyt tänne Betlehemin kaupunkiin. Maria ja Joosefi on tässä ja paikat kaikki on täynnä. Koska oli tämä verollepano, niin ihmisiä oli valtavasti liikenteessä. Mutta nyt katsotaan, kuinka kävi Marialle ja Joosefille tässä majatalon edessä. Kun Joosefi meni kysymään isännältä, hei, olisiko teillä tilaa, että mun vaimoni synnyttää juuri ja pitäisi saada niinku yöpaikkaa, siis lepopaikkaa. Oliko tilaa? Onko teillä tilaa? Ei ole. Kaikki paikat on täynnä, niin kuin näet. Mitä sitten? Voi Maria, Maria, ei sovi. Mitä me tehdään? Mut isäntähän sanoo ne ihanat sanat. Hei, talli on tyhjä. Heille sanottiin niin. Hyvä. Maria, nyt me siirrymme tallille. Isäntä lupasi, että saa mennä talliin. On siellä ainakin lämmintä. Joo, sinne. Majatalon isäntä oli antanut luvan Marialle ja Joosefille tulla tänne talliin. Talli oli hyvä ja hyvin toimi tässä heidän majapaikkanaan. Marian synnyttämisen aika oli tullut ja hän oli synnyttänyt pienen poikavauvan. Ja oli laittanut hänet kapaloihin. Tämä oli hyvä paikka syntyä Jeesus lapselle. Nyt olemme tulleet tänne paimenkedolle. Silloin kun Jeesus lapsi syntyi, niin täällä paimenkedolla tapahtui semmoista hälinätä ja paimenet oli ihmeessä. Miksi ne lampaat on niin levottomia? Ja samaan aikaan ilmestyi valtava valo taivaalle. Ja enkeli sanoi, älkää peljätkö, minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Ja te löydätte lapsen kapaloituna ja seimestä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli valtavan suuri joukko enkeleitä, jotka sanovat yhteen ääneen,
Kunniaa Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja niin paimenet lähtivät etsimään Jeesusta sieltä Betlehemin tallista. Joo, kyllä. No niin, paimenet tulee nyt seimelle. Täällähän nyt on luvattu Messias, Jumalan poika. Enkelit kävi meille paimenille kertomassa suuren ilosanoman. Betlehemiin on syntynyt vapahtaja, Jeesus Kristus. Täällähän nyt nukkuu seimessä. Me löysimme hänet. Täällä on majatalon isännällä tämmöinen pieni hevonen ja hoitaja on vieressä täällä. Ja sitten on aasi tietysti on oltava ja tätä pientä karjaa ja jopa kilipukkikin on siellä. Että tää on majatalon isännän karjapaikka. Kerromme tässä Jeesuksen elämästä tapahtumia. Hän on kasvanut aikuiseksi ja siitä, mitä Jeesus teki elämänsä aikana. Nyt olemme Genesaretin järven rannalla katsomassa, kun pojat kalastavat. Pietari, Johannes ja Jaakob. Mitäs siellä tapahtuu? Kuule, Jeesus täältä sanoo, että laskekaapas ne verkot kuule sinne veneen oikealle puolelle. He olivat yön olleet ensin kalassa, eivätkä olleet saaneet yhtään kalaa. Ja sen jälkeen Jeesus sanoi ne sanat. Niin. Mm. Ja mitä tapahtui? Ne pojat nostavat sitten, ne ensin oli laskeneet sen verkon ja sitten ne nostaa sen verkon pois. Verkko täynnä kaloja. Miten me jaksetaan vetteessä venneeseen? Oi, mikä saalis. Hyvä, että verkko kesti ottaa ne sieltä pois. Mikä valtava kalasahlis. Hei, mutta teidänhän tulee ruveta nyt ihmisiä kalastamaan. On kyllä vähän merkillinen asia, mutta kertomaan evankeliumia. Oliko se niin? Kyllä se on. Ja nämä opetuslapset päättävät jätteet tämän kalastamiseen. Se ei ole ennen heidän tehtävä, vaan he haluavat lähteä Jeesuksen mukaan. Heillä alkaa uusi elämä. Entinen jääpi taakse. Aivan juuri näin. Mm. Niistä tuli Jeesuksen seuraajia tämän jälkeen. Kyllä. Jeesus on opetuslasten kanssa Genesaretin järvellä. Ja Jeesus on kaikesta, koko päivän toiminnasta väsynyt. Hän nukahtaa venneen keulaan. Mutta entäs kuule, mitä tapahtuu sitten? Kerrotko? Tuuli alkaa yltyä. Siis aivan valtava myrsky nousuu ja opetuslapsia rupeaa pelottamaan. Ja Jeesus vain nukkuu. Mitä opetuslapset sanoo? Minä kyllä herätän Jeesuksen. Hei, näin kova myrsky ja me hukumme, etkö sinä herää? Se opetuslapset kun huuti, niin Jeesus nousi istumaan ja ylös ja mitä Jeesus kuule teki? Kerro äkkiä, mitä Jeesus teki? Jeesus sanoo myrskylle, vaikene,
Vaikene. Ja mitä tapahtuu? Jeesus kuule sanoo ihanasti opetuslapsille, että no ettäkö työ nyt luottaneet minuun? Ja opetuslapset on aivan hämillä ja ihmeissä, kuka tämä on, kun meri ja aallot tottelevat hänen sanojaan. Aattele mikä. Niin? Jumalan, eli Jeesuksen isän antama voima. Mm. Jeesuksen kautta toimi. Ja toimii niin edelleen. Niin muuten on. Toimiiko se vielä meillä aressa? Toimii. Ihana. Ihana asia. Tämä on erittäin opettavainen, että kun ajatellaan, että meidän elämässämmekin Jeesus on meidän mukana ja myös joskus, kun on vaikeutta, niin ihmetellään, että kauheeta, miten mä selviän tässä. Jeesus on meidän elämämme venneessä. Onko se näin? Joka ainoassa myrskyssä puhutaan Jeesukselle. Herätetään, kysytään. Ihan tässä on meille oppi. Onko se ihan totta, että saa puhua? On. On. Siis ihan hiljokovo, miten vaan? Miten haluaa. Saat valita. Ja minä saan valita. Tämä on aivan ihana opetus. Olet Jeesus rakas. Kyllä. Tässäpä me kerrotaan kertomus 5 leivästä ja 2 kalasta. Ihan totta. Kerropa, mitä siinä tapahtuu? Eikö tässä ole niin, että on 5000 ihmistä kuuntelemassa Jeesuksen puheita? Niin siis miehiä ja naiset ja lapset vielä päälle? Kyllä. Mm. Ja nämä ihmiset haluaa nähdä, kun Jeesus parantaa sairaita ja puhuu isästään Jumalasta, joka on taivassa. Ja Jumala on lähettänyt Jeesuksen maan päälle tekemään juuri näitä ihmeitä. Ihan totta. Entä sitten? No ajattelepa selvän hirmu pitkään, koko päivä. Niin siellä just kun sä niin opetti, joo. Niin. Mm. Ja ajattele, tälle väen paljoville tullut nälkä. Mistä ruoka? Luonnollisesti me tiedämme sen. Mm. Ja ei ole ruokaa ollenkaan, mutta täällä ihmispaljoissa on tämmöinen pieni poika, joka antaa omat eväänsä. Niin se äiti oli antanut kuule ne 5 leipää ja 2 kalaa hänelle itselleen. No niin, ja sitten? Miten nämä riittää? Ei mitenkään. Mutta hän kuitenkin antaa Jeesukselle nämä. Jeesus ottaa tämän eväskorin omaan kätteensä, nostaa ylös ja sanoo isälleen taivaassa. Pyytää siunaa nämä eväät. No entä sitten? Ajattelee, sitten laitetaan ihmiset silleen pieniin ryhmiin ja tämä siunattu ruoka riittää kaikille. Ajattele sitä ihmispaljoutta. Se on ainoastaan Jumalan ihme. On. Mitäs me tästä opitaan? No ainakin sen oppii, että aina kun ruvetaan siis syömään, niin eikö pidä siunata ruoka? Pitää. Joo. Ja yleensä sitten tämä kertoo sitä, että moni muukin asia täytyy siunata. Kyllä. Niin Jeesus sitten siunaa sen ja sen lisää ja lisää ja lisää. Ja tässä on nyt 5 leipää ja 2 kalaa. Ja sitten hän antoi ne siis Jeesukselle. Kyllä. Mm. Ja Jeesus sitten sanoi, että menkee niihin ryhmiin ja sitten alkakee jakamaan sitä. Ja hän otti ja siunasi ja mursi ja antoi. Ja ei kun riitti. Mm. Ja sitten ne tähteet vielä jäi. Tähteet? Siis... Niin, 12 korillista jäi. Kyllä, niin. Joo. Niin aika paljon, jos kuule oli vaan kuule pienen pojan pienet evät. Mm. Mutta ajattele, 12 korillista ja 12 opetuslasta. Mulla tuli mieleen siitä se, että Jeesuksen antamat myös puhe-evät kuuluu tähän 12 korriin. Voi vahto.
vaikuttavaa. Siis kerta kaikkiaan ihme. Mm. Ajatellaan, miten kun meiltäkin pyydetään. Jos vaikka sä sanoisit, että Leena, kuule, tuota, annappa sitä ja tätä, ja mä sanoisin, että en minä nyt tiedä, antaisinko minä. Niin ajatella, miten paljon minä menettäisin. Niin. Kun minä siunaus annan, niin siihen sisältyy siihen antamiseen Jumalan siunaus. Kyllä, näin. Teenpä sitä, taikka tätä, taikka tuota. Kuule, mitä myö tässä opitaan näissä ihanissa pienen pojan eväissä? Kyllä meille Jumala opettaa ihmeellisiä asioita, mutta jatketaanko nyt eteenpäin elämistä? Kiitoksia oikein paljon. Olkaa runsaasti siunattuja, hyvää katsojakunta siellä. Omistetaan tämä Jeesuksen opettama siunaus ja siunataan kaikki, mitä me annetaan toisille. Ja myöskin kaikki katsojat, aikuiset lapset. Siunataan se, mitä me saadaan toiselta. Siunataan sitä lahjoittajaa. Jeesus teitä rakkaasti siunatkoon. Tulemme nyt tänne Getsemanen puutarhaan. Jeesus rukoilee ennen ristille menoa tässä niin meidän puolestamme. Ja täällä Getsemanen puutarhassa Jeesus tuli tänne ja meni polvilleen ja sanoi näille opetuslapsille, heitä kolme oli, että rukoilkaa mun kanssani, sillä mulla on kauhea tuska. Ja opetuslapset tietysti olivat siinä mukana, mutta heidät valtasi uni. Ja he kolme kertaa nukahtivat. Jeesus kävi herättämässä aina välillä. Mutta sitten Jumala lähetti vielä enkelin vahvistamaan Jeesusta, että hän jaksaa kestää sen, mitä hänellä on edessä, vielä kolkata kauhean ristin kuolema. Mutta niin Jeesus nousi ylös ja sanoi, että nyt lähdetään, sillä kavaltajani on jo tulossa meitä vastaan. On tultu tänne oikeudenkäyntiin, maaherra Pontius Pilatuksen palatsiin. Sotilaat on tuoneet Jeesuksen sidottuna käsistään ja Pilatuksen eteen niin kuin heidän lakinsa kehottaa. Pilatus kysyy, oletko sinä juutalaisten kuningas, sillä sinun kansasi papit ovat antaneet sinut minun käsiini. Jeesus sanoi, että sinäpä sen sanoit, että minä olen kuningas. Sitä vartenhan minä olen syntynytkin. Siis syntynyt varten maailmaan tullut, että todistaisin totuuden puolesta. Etkös kuule noita syytöksiä, joita sinulle esitetään? Jeesus vaikenee. Etkö tiedä, että minulla on valta jopa surmauttaa sinut? Sano jotakin puolustukseksi. Jeesus sanoi, että sinulla ei ole mitään valtaa minuun, ellei sitä anneta ylhäältä. Nyt minä keksin. Annan kansan valita. Tähän olette tottuneet, että päästän yhden vangin vapaaksi pääsiäisenä. Kenet haluatte minun vapauttavan? Rosvo Parappaan vaiko Jeesuksen? Kansa huutaa, Parappas! Pilatus sanoo, mutta hän ei ole tehnyt mitään pahaa eikä väärää. En voi lähettää häntä kuolemaan. Kansa huutaa, ristiinnaulitse! Pilatus sanoo, tämä mies on syytön. Minä en ole vastuussa hänen kuolemastaan. Viekää hänet pois ristiin naulittavaksi. Jeesus oli tuotu ristille naulittavaksi ja hänet oli naulittu ristiin. Ja hänen molemmille puolilla oli naulittu ryövärit. Toinen näistä ryöväreistä kysyi Jeesukselta. Pyysi,
että muista minua, kun menet taivaan kotiin tänä iltana. Mitä Jeesus sanookaa sitten tälle ryövälle? Jeesus sanoi siihen, että tänään olet kanssani paratiisissa. Siis hän pelastui vielä viime hetkellä. Se on aina mahdollista viime hetkellä. Sitten Jeesuksen täällä ristin juurella oli Maria, oma äitinsä, ja Johannes. Jeesus vielä viimeisillä voimillaan niin jakso huolehtia äidistään ja sanoi Johannekselle, pidä huoli minun äidistäni. Kyllä. Ja viimeisenä vielä Jeesus kaiken tämän tuskan ja jälkeen sanoi, että se on täytetty. Raamatun sana toteutui, kun Jeesus sanoi, minun on jano. Siellä oli astia täynnä hapan viiniä. Sotilaat kastoivat sienen hapan viiniin ja panivat sen isoppikorren päähän ja ojensivat Jeesuksen huulille. Kun Jeesus oli ottanut hapan viinin, hän sanoi, se on täytetty. Sitten hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Sen jälkeen kalliot halkenivat ja ihmiset, jotka oli tässä kahtomassa tätä, niin sanovat, että hän oli todella Jumalan poika. Kyllä. Nyt olemme saapuneet 3. päivän aamuun, kun Jeesus oli haudattu. Ja se 3. päivän aamu, kun koitti, niin Maria ja Maria Magdalena tulivat näihin yrttiensä kanssa niin voitelemaan Jeesuksen ruumista. Ja tullessa miettivät, että miten me saadaan se suuri kivi sitä haudan suulta. Ja kun he saapuivat tänne haudalle, niin Maria ja Maria Magdalena on hämmästyksissä. Kivihän on vieritetty pois! Ja Maria Magdalena menivät tuonne haudan suulle lähelle kahtomaan, että onko se Jeesuksen ruumis siellä. Ja siellähän on enkeli. Enkeli sanoi naisille, että mitä te etsitte elävää kuolleitten joukosta? Ei hän ole täällä. Hän on noussut ylös kuolleista. Menkää ja kertokaa opetuslapsille, että Jeesus elää. Jeesuksen taivaaseen astuminen. Kun Jeesus oli tämän sanonut, hänet otettiin ylös heidän nähtensä ja pilvi vei hänet pois näkyvistään. Ja kun he hänen etääntyessä yhä katselivat taivaalle, heidän luonaan seisoi yhtäkkiä 2 miestä yllään valkoiset vaatteet. Ne on täällä. Nämä sanoivat Galilean miehet. Mitä te seisotte katselemassa taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin luotanne taivaaseen, tulee takaisin samalla tavoin, kun te näitte hänen taivaaseen menevän. Silloin he palasivat Jerusalemiin vuorelta, jota kutsutaan Öljymäiksi, ja joka on lähellä Jerusalemia sapatin matkan päässä. Ja tämä on apostolien teot 1:9-12. Olemme tulleet nyt helluntaipäivään. Ja Pyhän Hengen vuodattaminen tapahtui täällä yläsalissa. Kun helluntaipäivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulenpuuska.
ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Tämä iloinen tapahtuma tapahtui siis helluntaina yläsalissa. Tämä on apostolien teoissa. Kerrotko mulle tämän ihanan kierroksen päätteeksi, mitä tässä on? Raamatussa kerrotaan siellä ilmestyskirjassa tämmöisestä kuin elämänkirjasta. Joo. Oletko sinä lukenut koskaan? Kyllä minä olen muutaman kerran lukenut. Ja se elämänkirjahan tarkoittaa sitä, että kun me annetaan elämän Jeesukselle, niin se on niin kuin matkalippu sitten taivaaseen. Joo. Että onko meidän nimet siellä taivaassa. Miten sulla on? Onko sinä tietoinen, että onko sinä tehnyt uskonratkaisun? Kyllä minä olen tehnyt. Niin minäkin. Minä tein kanssani vajaa 40 vuotta sitten. Ja silloin se nimi kirjoitettiin tuohon elämänkirjaan ja minulla on vahva Joo. usko siihen, että me mennään sitten, kun se päivä koittaa ja elämänlanka katkiaa, niin taivaaseen. Ja tämähän se on iloinen asia ja siksi me halutaan innotella tässä työssä. Kyllä, joo, kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia.